Wow, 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 jätkä, wow, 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 vittu teidän maali! Mitä sä? Sähkötuoli. No niin, tervetuloa Karvattomiin. Nyt palataan NHL ja otetaan tällainen Suomi-Ruotsi maaottelu. Meillä on ollut tästä jonkun verran puhetta, että me halutaan pelata tunteita nostattava Suomi-Ruotsi jollakin muotoa. Me aiottiin arpoa nyt kivipaperisaksilla sekä kumpi pelaa Suomella että kumpi pelaa kotijoukkueen. Kyllä. Periaatteessa nyt kun mä rupesin miettimään, eikö Suomen pitäisi joka tapauksessa olla koti? Niin. Tuli se kummalle vaan. No joo, okei, otetaan silleen. Eli pelataan kivipaperisakset siitä, kumpi pelaa Suomella. Jep, okei. Kivipaperisakset. Noi. No niin, eli Nasu on koti ja Suomi. Oi saakeli. Totta kai se meni näin sitten. Näin se meni. Sweden for victory. International. Tätä oli vaikea tehdä niin, koska totta kai molemmat haluaisi kanavalle edustaa Suomea, vaikkei se välttämättä tilastojen valossa olisikaan tehokkain joukkue, mutta katsotaan kuinka käy. Ja meidän kahden pelihistoriasta Jonde on nyt ehdottomasti se ennakkosuosikki yhä. Katsotaan, tuloko mulla jotakin tällaista, että ei vittu, että Suomen on pakko voittaa, että kuinkahan mulla... Ei todellakaan sitten mitään, et edes puhu tollaista, että se antaa sit voittoa. No ei se ainakaan syödä saata. Mikä toi oli? Ethän sä nyt oikeasti tuolle ely. Hei, nyt kiekko haltuun. Mutta kyllähän sen Suomen nyt kuuluis voittaa. Kuuluis, joo. Joo. Sehän se syö, niin kuin se muisti. Mä haluaisin pelata pleikkarin nelosen ohjaajana, täytyy sanoa. Tästä vähän meinaa luisua muutenkin tästä tatista tuo pehmusten, mutta... Nyt on avointa. Meinaakka. Finland. Finlayson. Boom. Mihinkä syötät, kaveri? Yes. Onko meidän katsojissa lätkäfaneja? Kertokaa. Täytyy olla. Kyllä niitä nyt. Vai olisiko niin, että niitä tulee nyt? Niin joo. Kyllä se kevätkin sieltä lähestyy. Talvi on saatanan pitkä ja pimiä, mutta... Joo, vittu ja hirtehe. Filmaa. Hirtehe. Filmaa. Joo. Ekman Larsson, saatana. Vanha kunno. Vanha kunnon kiljotiini. Rantanen, missä taitaa olla ensi viikolla. Let's see how they do. Tässä voittaa yksi aloitus. Anna mulle napi. Kiitos. Vittu! Siltikään. Meppä nyt sille. Onpa hitaita! Ai jaa. Swipe the leg! Tapa. Tervainen, mihinkä oot mennyt? Teravainen. Vittu, ei ollut Tervainen. Ei ollut. Ai, mitä tää pysähtyy? Onko mun tatti paskan? Oo. Wow. Let's fucking go, guys. Turha yrittää syödä. 15 mä olisin tänne maali. 2x10 noissa tilanteissa. Elikkä tilastot on sun puolella. Ei mun tarvi saada montaakaan yritystä enää, niin se on siinä. Edman. No sielläkö se on se saatana jäähypelaaja? Painu kuule vittuun mun tontilta. Ai. Pelataan 0-0 tilanteesta tää eka erä ihan vaan niinku katsojien vuoksi ja sitten katsotaan, että mitä me tehdään. Eikö? Joo. Ei kun rauhoitu jo. Pääri, mitä vittua? Ui vitsi! Äijä on vain lähtenyt! Ois ollut paikallaan tänne. Älä yritä. Mä pelaan nyt vähän tälleen. Tää on, taitaa olla aika kuluttavaa peliä. Wow. Fuck. Noni. Give up the puck. Nah. I don't think I will. Ois tänny syöttää. Mitä Markström, mitä? Tärisäkö käpälä? No vähemmästä. Aika on krapula kummin. Victor.
Victor. No niin, tästä. Aloitusvoitto, helvetin nopea nousu. Näin. Mä en voita aloituksia. Näin ikkäästi. Onko sä tehnyt mun nappulolle jotain? Sä niille oot tehnyt jotakin. Niin, mä oon hybridimies. Vittää! Mitä, tipahtiko se sulta nuo? Okei, uudesta. No, voin perkele, ei sun pitänyt noin tehdä. Mä tein noin ja nyt... Okei. Okei. Kai te puolustatte sitten omaa... Vittu, kun on hitaita äijä, mua ärsyttää. Nyt pitäis saada vauhtia, niin... Onko vaikea osua liikkumaan kohteeseen? Olossa. Sinne saa laittaa, jatkat sitten mailaa väliin. Joo! Uhkarokkia. Tyhjä vai täysarpa? Ja kukaan ei mee. Kukaan ei mee. Boom! Tuolla on paljon äijä. Tee juttuja. Eriksson. Hereillä. Joo, vittu maalivahti. Mitä se... vittu, katsotaanpa nyt tämä homma ihan oikeasti, että kuinka nukuksissa maalivahti on siellä. Pitääkö antaa kenkää? Mä otan luistin. Jalonen kattoo sillä lailla, että ei vittu mun ottaa sua no joo, niin nyt. Vähän tälleen kättä eteen. Joo. No eihän se jäänyt sinne. Mä oon nähnyt raskiin joskus torjuvan nuot. Mitä pittua taas? Ja eka erä piti. No nyt te voitatte. Joo, voitetaan äkkiä tuolla. Men. Kestä tuota sun saatana asennettaina. Syötän sulle. Kiitos. Tuli tarpeeksi. Vittu kun on ahrasta. Haula. Pum! Mitäs mä oon? Maatta. Tiputa. Ei raskinut sentään jokaista. Hei. Ihan oikeasti mun pitäisi saada kerätä joukkueen. Tiedätkö kuinka voi puneta nämä mun tyypit on? En! Niillä on happoa! En mä tiedä, kun mun omat ei oo. Ei varmaan, kun niitä tarvii puolustaa. Shit! Se olisi voinut olla rumempikin. Men. Mutta laukaukset on aika tasa. Syötät ei. Koetan nyt saada joka toinen. Mä oon sanonut, että 40 osuu. Eikö ne oli niitä hyökkäyksiä? Boom. En mä voita tähänkään suuntaan näin. Vittu saatana. Siitä nyt! Mennään nyt sitten oikeasti, jos... Niin emme sanottukaan tuossa intros, että tässä on mahdollisuus siihen, että tästä muodostuu paras kolmesta vielä. Mutta jos tämä peli toistetaan vielä, niin sitten se on joku NHL, minkä mä oon aikoinaan omistan. Koska en mä osaa, jos tää vaatii taitoa, niin en mä pysty. Vittu! Mennään nyt vittu jo pois täältä. Mä näin sen syöttöpaikan jo. Ei siellä ole saatana yhtäkään enää jäljellä. Mitä mä touhua? Tervainen. Multakin loppui jo äijä kesken. Vittu, jos tuo olis mennä, mä olisin suuttunut. Älä suutu. You're a sore loser. Boom! Boom. Tuolla oli joku. Parkko. Oi vittu. Se on vaarallinen mies. Niin no. Nyt se pitää pysäyttää. Mutta kun ei sulla ole lääkettä tälle häiskälle. Nyt oli taas muisti. No vittua, kun te touhaatta siellä. No niin, tässä mennään. Tässä mennään ja luja. Mä nyt makaan hetken tässä. Laittaa. Nyt on mä äijää kumos. Sliver. Sliver of hope. Vittu, minkälainen syöttö. Tuokin jätkä tuli kahvilta jostakin tuolta. Vittu, kun nää pyörii väärään suun. Plörähtää. Tässä on plörähtää mestarilla köytsähousuin aivan... Laine ei. Mä oon tosi vaikeuksissa. Voitko hellittää heti? Vittu! Laine ei! Kärkikynä! Ja hirte. Sähkötuoli! Se kuoli vittu sen! Aivan ref.
Vittu kun ei mennyt hyvin. Kappanen! Kappanen! Ai jaa, sä teet tollalaa. Mitä? Mitä Aho Rystyltä ei... Voi, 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 jätkät. Vanha rystymestari. Vanha rystymestari. Kato, otakko kiekko? Ei ota. Ei otakko kiekkoa. Pum! Ei oo. Pum! Miks sä teet tästä näin vitun tarpeettoman vaikeaa mulle? Heiskane. Ei onnistu. Onnistu. Nyt onnistu, mutta ei senään auta. Ei mua vapaata. Vittu! Miks mä seuraan? Mä kulutan tän tiimin voimia niin vitusti. Ei. Mä tarvin yhden maalin. Oi vittu, kun ne menee yli! Hei, voidaanko me tehdä tästä jännä nopea? Ne menee yli koko ajan. Voidaanko me tehdä nopea tästä jännä? Mikä paitsi on tuo nuo? No varmaan, kun sä tuot sitä vitun kiekkoa sinne! Voinko helpottaa tuota mun aloitusta jotenkin? Onko jotakin, mitä mä en ymmärrä? Onko jotakin, mitä sä kerran mun? Mä voin kertoa sulle seuraavassa aloituksessa. Seuraavassa elämässä. Oi, oi, oi! Seuraava peli, mä kerron. Sainko mä jäähyn tuon? Ei. En mä saa pitkän kiekon. Mutta joo, niinku siinä aloituksessa. Mä ainakin painan ne. Sä näytät niinku meillä olisi kamera täällä. Niinku näin. Ja sitten kun se tipahtaa. Toi on outoa. Sitä on ennen tarvinnut painaa vaan sivulle päin. Kai se nyt on sama, mitä se on ollut ennenkin. Mä en vaan osaa sitä enää. Joo. Parkko! Ei saanu! Kurko! Voisi... Hirtehen! Hirtehen! Ei voi vittu olla! Ei voi olla! Mä vien tämän saatana käräjille! Ei käynyt lähelläkään sun jalkojo! Se oli päähän kohdistunut taklaus muutenkin. Ja mun arvopelaaja. Noniin. Unsportman Kanda. Kato, nyt mä tein sen. Mikä? Vittu nyt. Tuolla se on. Mennyt helvettiin siinä. Okay. Joo, justiin näin. Alivoima. Tällä vaan syö. Lisää. Mä tykkään. Lainen vitun huora, mitä sä teet tuolla lailla? Siellä. Ai, erälo. Mä oisin päässyt nousuun. Eikö se nyt ollut toinen erä vasta? Joo. Miks mun on näin hiki? Mulla on justiin vittu pelattu lätkä. Vittu mä lähden tappiolla tähän viimeiseen. Syöttäminen ei onnistu vieläkään. Ei ollenkaan, joo. Siihen se olisi hyvä puu. Siihen se olisi. Äijä muuttuu Axl Roseksi. Joo. Hirtehen! Oi vittu, nyt on yksi näistä. Carsoni. Läpi ajan äijä vetää paitsioon. Kuka? I feel violated. Kuka muu? Mikä vittu näissä mun aloituksit? No. Sä opetit mun tekemään. Lopeta. Pum! No niinhän niin. No niin, Pettersson. Ja mä näen ton äijän. Tuolla! Sotamies Vatainen. Lindholm. Wow. Sähkötuoli. Ehdoto. Tuo ehkä lähti suihkuun nyt. Uusinta. Hidastettuna. Joo, ei tietenkään. Mitä vittua? Mikä helvettä? Tääkin puuttuu nyt sitten tästä. Vanhaa sain haalas näistä uusinta. No ei se ole vittu, miksi mä teen? Helppoja. Vittu!
Äijät, kuvio kuntoon! Mä yritin parhaan. Mennys ainakin vittuun. Mitä vittua? Kuinka sä voit pitää kiel? Kai ne sanoo sitä taidoksi. Ja sitten näin päin. Varo! Jos olisit tehnyt niin. Voi Jeesus, tää on vieläkin näin tiukilla. Mä tarvin nyt tasurin. Enkä mä puhu edes maalista, mä pitää tasoittaa tätä laskuhumalaako. Niin, sekin vielä. Oi vittu! Nyt mä voitan, heti kun sä kerrot muka salaisuuksia, vaikka mä ymmärtänyt siitä edes mitään. Mitä helvettiä? Enkä mä silti pysty. Vittu mihin? Tää kiroilun jakso koskaan. Vaikka ihmiset tykkäis tästä, niin YouTube ei voi tätä levittää. Niinpä. Oi rist. Noni, nyt. Noni! Tuo. Yes. Let's keep it holy now. Näin, tästä pikkuhiljaa. Mun pitäisi ehkä purkaa vaan, kun mä oikumminkin johdan. Sä tykkäät muistuttaa tuosta. Joo. Mä pistän silti pyörimään. Mutta en mä oo enää alivu. Mä ollaan. Äijä. Niin Deku. Nuolta sä torjo. Ehkä ois syytä. Mä kulutan mun joukkueen loppuun. Miks tää pysä? Mitä sä Hirtehen! Kyllä helposti tulo. Mitä? Ai niin, on mulle ollut kiekko hallus, ei siitä jäähyä vielä tuu. Mitä jätkät, kun ette saatana saa maalia tehtyä? Siinä oli kulma tyhjänä. Mullakin oli sormi nenäs jo siinä kohtaa, kun mä huurin sua Hirteen. Joo, mä ajattelin, että on sehän vielä tai salatia. Ei se mitään vittu vielä. No niinhän niin. Mut sä häviät nää. Ylös nousemus. Kella on sellainen perkki täällä. Tapoin taas yhden. Laineen tykki puhuu. Laineen tykki puhuu mitä? Pelaine, saat vittu. Market gamer. You're the fucking man. Oi ristukset. Jatkoajalla nähdään. Kyllä mä niin löysästi on taas pelannut, että nyt vittu lähtee pojat. Ajan ne viikset toisaalta. Mun pitäis ajaa vittu monta asiaa mun naamasta. Ja tuo häpeä ei oo kaikkein vähäisin niistä. Jos sä häviät nasulle tässä pelissä oikeesti. Nyt. Mä tiedän, että sä et halua toisaalta olla se, joka tyyppi voittaa Ruotsilla. Mutta, siinä voi pian käydä niin Patrick Laine! Kuinka se taas se? Ai vittu, hatullinen on tulos. Oh my god! Nyt äijät herätys! Oh varsinkin my god, kannattaako vittu taklata rikkoa tuolla lailla? Nyt kyllä. Joo, ei olisi pitänyt syö. Honor on paperia. Ei olisi pitänyt syöksyä siihen eteen. Ei olisi... Ei olisi... Vittu, onneksi ei joku 10 minuuttia jäli. Anna tää. Et vittu tee yksin ainakaan. Mä oon nyt niin korkealla leijun tällä hetkellä. Nyt. Anna mun hetki leijun. Mä sä saanut vihdoinkin sun syöttöprosentti yli viiden. En oo saanut. Yli viiden kuuden vai mitä sä? Mä oon saanut vihdoinkin maalitilin auki. Oh. Mikä vittu? Tää on joulun ihme. Oikeesti. Tykäkkää ja tilakkaa. Please. Tää on joulun ihme. Tässä mä oon. Satana. Nyt vittu tuota niin. Poistukaa kanavalta. Ei siellä ole ketään jäljellä. Okei, mä potkasin sen itse sinne. Tulkaa takaisin kanavalle. Tilokka, tykäkkä! Skipakkaa 15 sekkaa. Skipa, pappa, nappa.
I'm a skip man. Ai vittu. Ei kai tästä nyt rilleriä tehdä. Ei, mutta kiekko jäi. Joo, jonkun pitäisi pelata kyllä tuolla kiekolla ihan oikeesti. Sweden is looking for a breakaway. Vittu, siellä oli suuri. Mutta onneksi Patulla on hatullinen tulossa. Ja Granlund on täällä vielä. Vanha mäyräkoira. Backlund! Pieni... Eikö tuo pitkä? Mitä helvet? Justiin tollanen se oli viimeksikin. Ja mun mielestä mun tekemä, että se oli tosi epäselvää. Täs mä oon. Sä voit luottaa muun. Nyt tarvittais apuja. Huljo Jari! Yes. No ei paska. Yes. No ei paska. What? Hirteen! Estä minä. Sä tiedät miten nää päättyy. Patulainen heittää häkki. Sä oot nähnyt sen ennen. Mä en oikein ymmärrä vittu. Kyllä se oli kiekkohan jo osumas. Vittu me tarvittais nyt se kamera. Mä haluan nähdä kun sä häviät mulle. Joo, et halua. Ei saatana. Ei vittu. Ei vittu! Välillä, mutta Patu ei ollut. Oh fuck. Raski on kyllä kova äijä, mutta jos mä en osaa pelata noilla puolustajilla, niin se on kakuse. Oh! Oh, mä yritin taas parhaani. Yleensä mä en yritä, mutta nyt mä yritin. Fuck. Mitä sä et tee vittu mitään? Ei. Ei. Ei, ja mä pelaan nyt kaikkia taas huonosti. Voi Donsk, voi raukka sua. Barkov! Joo, vielä ehti yhden. Ei tuolla asilla. Saatana nääli. Joo, Rantanen tekee! Se oli läpiajo. Sekunti. Siitä saatiin hidastuskin, koska se näytti niin nätiltä. Mitä? Ette tiedä mitä tää tarkoittaa, koska mä saan seuraavalla tupakilla turpaa. Sitä ei nähdä videolla, mutta... Hyvin voittaa poistua kanavalta, koska mitään videota ei tuu enää. Vittu! Vuosiin ensimmäinen voitto! Nasun otkoniska! Vittu, totta kai se oli Rantanen, joka pääsi läpiajan. Voi vittu! Oh my god, cheers guys! This is how it feels to be the top dog. Ja uusinta matsia ei oo tullu. Ei muuten oo joo. Voi ei, tälle kanavalle tuu enää mitään. Mä poistan kaikki. Ladakkaa vielä kun voi. Wow! Näkemiin.